Olen Kaisa Matomäki, Turun yliopiston dosentti ja matematiikan tutkija. Erikoisalani on analyyttinen lukuteoria, joka on siitä mielenkiintoinen ala, että siellä on paljon avoimia ongelmia, jotka ovat helppoa esittää, mutta todella vaikeita todistaa. Mun mielestä matematiikka on mielenkiintoista. Et ehkä koulussa se laskento on tylsä, että lasketaan yhteenlaskuja, vähennyslaskuja ja jakolaskuja ja tämmöisiä. Mutta sitten matematiikka sinänsä on periaatteessa loogista päättelyä ja loogista ajattelua enemmän kuin sitä laskentoa. Et matematiikka ja laskento on kaksi ihan eri asiaa ja usein ihmiset sotkee laskennon ja matematiikan, koska koulussa aina nimeltä matematiikka, se voisi hyvin olla aina nimeltä laskento. No, alun perin mä ehkä kuudennella luokalla koulussa innostuin, kun mä olin semmoinen opettaja, joka silloin kun sai edelliset tehtävät tehtyä tai ne koulutehtävät tehtyä, niin hän ei antanut samanlaisia tehtäviä lisää, vaan hän antoi semmoisia niin kuin jännittäviä, uusia ja haastavampia tehtäviä. Se niin kuin herätti mielenkiintoa, että mä menin lukioon tämmöiseen matematiikkapainotteiseen päivän kansanopiston matematiikkalinjalle. Ja mä myöskin osallistuin matematiikan kilpailuvalmennukseen, missä sitten erityisesti painoitaan esimerkiksi lukuteoria ja kombinatoriikkaa, ja ne vaikutti niin kuin tosi mielenkiintoisia taloita, niin sitten mä päätyin puhtaaseen matematiikkaan ja lukuteoriaan. Lukuteoria alun perin on lukujen tutkimusta, kokonaislukujen tutkimista ja alkulukujen tutkimista. Ja alkuluku on sellainen luku, jolla ei ole muita tekijöitä kuin se itse ja ykkönen. Et esimerkiksi 7 on vain 7 × 1. Sitä ei voi millään muulla tavalla esittää kahden luvun tulona. Silloin se on alkuluku. Mutta sitten taas 12 on 3 × 4, jolloin se ei ole alkuluku. Mutta 17 on 1 × 17, jolloin se taas on alkuluku. Ja otetaan mikä tahansa kokonaisluku, niin se voidaan esittää tulona alkuluvuista. Se voidaan aina hajottaa näiden alkutekijöiden tulokset. Ne on tavallaan sellaisia kokonaislukujen rakennuspalikoita, ne alkuluvut, mistä koostuu sitten kaikki kokonaisluvut. No, mä oon tutkinut monennäköisiä alkulukuihin liittyviä ongelmia ja alkulukujen jakautumiseen. Niin kuin esimerkiksi alkulukuja lyhyillä väleillä, niin kuin esimerkiksi 11 ja 13 ja 17 ja 19 on tämmöisiä alkulukupareja, joita etäisyys on 2. Niin kuin alkuluku kaksoskonjektuurissa on tämmöisiä pareja äärettömästi, mutta kukaan ei ole osannut todistaa tätä. Se on ihan selkeästi on perustutkimusta, eli alkulukuja kyllä käytetään hyväksi esimerkiksi kryptografiassa, mutta mun tutkimus ei suoraan näistä liittyy mitenkään kryptografiaan, mutta tietysti voi olla, että joskus tulevaisuudessa joku kehittää jonkun salausmenetelmä, jossa hyödynnetään näitä mun tuloksia, niin, mutta tällä hetkellä niillä ei ole käytännön sovelluksia tiedossa. 1900-luvun alkupuolella tämmöinen kuuluisa lukuteoreetikko Hardy kirjoitti kirja siitä, että kun hän tekee tämmöistä matematiikan apologia, missä hän pyysi anteeksi, hän tekee täysin turhaa tutkimusta, mutta hänen lukuteoria sitten taas nykyään on semmoista, mitä ei ole hyödynnetään kryptografiassa. Matematiikka on semmoinen eksakti ja looginen tiede, että meillä ei ole mitään oppiriitoja. Tai ei ole niin, että on 7 artikkeliä, joka sanoo, että asia on näin, ja sitten 5 artikkeliä, jotka sanoo, että asia on näin. Ja sitten katsotaan, että kumpi on vakuuttavampi, vaan jos jotain todistaa, niin se on tosi. Eli mun tutkimukseen tarvitaan oikeastaan kynää ja paperia, eikä välttämättä niitäkään riittää, kun niin kuin pään sisällä miettii niitä asioita. Kyllä maailmassa tutkittavaa riittää.